Herra kapteeni Tom Strömstein, reenit Mosal just loppu, niin minkälaisessa formus joukkue on? No ihan hyvä, se oli vähän erilainen treeni, että pelattiin tuossa 4x10 kahdella jengillä. Ja meidän jengi voitti sitten 2-5, että kyllä siinä vähän jo oli vääntöä, että näkee, että perjantaina taas peli tulos, jengi viikonlopun jälkeen alkaa taas sitten uuteen peliin. Perjantai tosiaan omalle Mosa-kentälle tänne Tajaomaiseen halliin tulee Nokia, ja minkälainen joukkue Nokia on? Mun mielestä toki ainakin paperin vahvistunut tälle kaudelle. Et saanut siellä trackersit muutamia hyviä, klassikista saanut jätkiä. Et mun mielestä se on ainakin yksi niinku, näiden kolme suuren niinku, haastaja myös tällä kaudella. Kova nippu on tulossa. Aiheuttaako jotain erikoisvartiointia kautta päädystakki roolia niin sanotusti Nyman junassa? En mä usko. Et siellä on niin paljon niitä, jos alkaa jokaista vartioa. Kyllä mä sanoin, että se on meidän oma viisikkopuolustus. Et viisi äijää tekee sitä duunia samaan aikaan. Niin sillä me sitä puolustetaan kaikki niitä vastaan. Pelaat kentässä Iiskola ja Moilainen. Onko teillä joku näköinen rooli siinä, mitä pelataan? No siinä on. Tupesin pallon tykkää leikkiä. Se sitä hakee sieltä laidasta ja koittaa kantailla. Moilainen on mä siellä päädyssä. Mä sit röyhypään siellä joka puolelle. Yritetään puolustaa siinä myös enemmän vähän. Tähän asti mennyt ihan hyvin. Että toki työtä riittää, mutta se on ihan hyvä vaan. Hyvä. Kiitos haastattelusta. Tsemppiä perjantai peliin. Kiitos.